liityn siihen, kun huomasin, että monta kertaa tuli mietittyä puolison ja tyttären puolesta, että missä tilanteessa he liikkuu. Puolisokin käy paljon iltaisin lenkillä, tämmöisen aikaan on pimeätä ja silloin tuli sitä ajateltua, että tämmöinen turvasummutin olisi varmaan järkevä hankinta ja molemmilla on sellaista hankittu ja kyllä huomattavasti rauhallisempi olo itsellä on nyt, kun tytärkin tuolla liikkuu, tulee välillä 10-11 aikaa illallakin kotiin viikonloppuisinkin, niin on siellä ainakin jotain hätävaraa sit aina mukana, jos sattuu joku hankala tapaus kohdalle. Turvakertoimen turvasumutin on markkinoiden tehokkain henkilökohtaista turvallisuutta edesauttava apuväline. Sen käyttöön ei tarvita erillisiä lupia. Turvasumutin on kaiken hyvän lisäksi myös helppokäyttöinen. Mulla on niin kallis aarre masussani, että mä kannan sen takia turvasumutin mukanani, kun koskaan ei tiedä, kuka kulman takaa kimppuun hyökkää. Nyt kun on viimeisillä raskaana, niin on sen verran kömpelö olo, että ei kuitenkaan pääse pakoon, eikä pysty kulkemaan ihan sillä kuin ennen, niin on pakko miettiä sitä omaa ja vauvan turvallisuutta. Koska turvasumuttimen käyttöön ei tarvita erillistä lupaa, voi sellaisen hankkia vaikka kaikille perheenjäsenille. Turvasumutin on estänyt useita päällekarkauksia ja muita uhkaavia tilanteita. Turvasumuttimen käyttöetäisyys on 1–5 metriä. Kerran kun me oltiin kaverin kanssa kaupungilla, niin kaverin päälle hyökkäsi joku ahdistelija yhtäkkiä, niin sen jälkeen me saatiin vanhemmilta turvasumuttimet ja sen jälkeen on ollut turvallisempi olo. Turvasumutin on ainoa testattu suomalainen lupavapaa turvasumutin. Se on pieni, joten sitä on helppo pitää mukana tilanteessa kuin tilanteessa. Tilaa omasi ja takaa turvallisuutesi. www.turvakerroin.com